Huomenta. Jatkamme osittain NTV:n uutisten eilisiltana altanutta teemaa, joka jatkettiin tänä aamuna, ja se on se, että hoivapalvelut ulkoistetaan Tampereelta Hatanpään sairaalastaan esimerkki, jossa geriatrian osasto ulkoistettiin, ja on käynyt ilmi, että kaikki siellä ei ole valtavan hyvin. Studiossa on Vanhustyön keskusliiton toiminnanjohtaja Pirkko Karjalainen. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tämä Hatanpään esimerkki, mutta laajemmin, mikä on mielipiteenne tilaaja-tuottajamallista? Tilaaja-tuottajamallissa on tietysti monenlaisia näkökohtia. Siinä on joissain kunnissa sen suhteen on ymmärtääkseni onnistuttu varsin hyvin, mutta sen käyttämistä myös opetellaan eri puolilla maata. Siinähän on tietysti tärkeää se, että tämä taho, joka tilaa, eli kunta, tuntee asian ja toiminnan, jota tilataan, ja tarjouspyyntöhän näissä on tavattoman tärkeä. Minkä sisältöinen tarjouspyyntö tehdään, niin sellainenhan tulee sitten olemaan myös tarjous ja sitten se toiminta, jota on tilattu. Voiko terveydenhuollon ja muun muassa vanhustyön tai vanhusten hoivan laskea suoraan rahassa? Sitä ei voi laskea rahassa, eikä sitä pidä laskea rahassa. On aivan selvää, että me joudumme näitä kustannuksia tarkastelemaan, niin kunta kuin myös vanhukset ja heidän omaisensa. Mutta jos pelkkä raha ratkaisee, niin silloin me joudumme sellaisiin tilanteisiin, joissa vanhuksen omaa ääntä ei kuulla riittävästi eikä myöskään omaisten toiveita. Ja tähän minusta meidän yhteiskunnassamme ei saa mennä, koska me olemme kuitenkin rakentaneet sellaista yhteiskuntaa, jossa myös vanhoilla ihmisillä olisi hyvä olla ja heillä olisi oikeus oman mielipiteensä ilmaisemiseen. Nyt vietetään vanhusten viikkoa. Se alkoi tänään. Teidän teemanne on meitä on moneksi. Kuinka moneksi? No, ikääntyneitä ihmisiä on aika paljon. Osa heistä ei halua itseään kutsuttava vanhuksiksi, ei lainkaan. Ikääntyneitä senioreja. Vanhustyön keskusliitto haluaa tällä viikolla nostaa esille nimenomaan sen asian, että ikääntyneitä ei voi yhtenä ryhmänä käsitellä ja heidän omat toiveensa on kuultava. Vanhuksissa on sekä erittäin hyväkuntoisia että huonokuntoisia. On reippaita kolmannen iän senioreita, ehkä juuri eläkkeelle jääneitä, jotka jaksavat ja osaavat monia asioita. Mutta sitten on myös nämä huonokuntoisemmat ikäihmiset, sellaiset, jotka ovat geriatrisella osastolla täysin toisten ihmisten avun varassa. Ja myös heidät täytyy ottaa tässä kauniissa yhteiskunnassa huomioon. Mutta Pirkko Karjalainen, minkälainen on arvokas vanhuus tai vanheneminen? No, arvokas vanhuus on varmaan sellaista, missä ihminen itse kokee olevansa arvostettu ihmisenä, kansalaisena, läheisenä. Joskus ehkä tuntuu siltä, että sana arvokas on vähän liian vanhanaikainen, mutta toisaalta minusta hyvät vanhat asiat kannattaa ottaa esille. Muokata sitten tämän arvokkaan vanhuuden sisältö tätä meidän aikaamme vastaavaksi ja kunnioittaa siinä ihmisten omia toiveita ja haluja. Ja silloin voidaan puhua, että se on arvokas vanhuus. Ja ennen kaikkea haluan nostaa esille sen, että tätä arvokasta vanhuutta täytyy kunnioittaa silloinkin, kun iäkäs ihminen ei enää muista, ei osaa, ei pysty liikkumaan. Silloin erityisesti mitataan se, millä tavalla me työmme teemme ja miten ihmistä kohtelemme. Kuinka paljon te heitätte pallon viranomaisille, julkisille terveydenhuollolle tässä tilanteessa, kuinka paljon omaisille? No, tietysti meillähän julkinen puoli vastaa järjestämisestä, vastaa myös valvonnasta, mutta haluaisin kyllä sanoa sen, että on hyvä, että omaiset seuraavat tilannetta, mutta silloin tietysti kun on kyseessä tällaiset iäkkäät ihmiset, joilla ei ehkä omaisia ole, niin silloinhan me olemme tämän julkisen valvonnan ja hyvän hoidon ja hyvän työn varassa. Tämä on se toinen puoli, mutta ehdottomasti kehotan omaisia olemaan aktiivisia ja seuraamaan tilannetta. Elinikäennuste ja elinikä on jo nyt selkeästi Suomessa noussut, kuten sanoitte. Meitä on hyvin moneksi. Osa nauttii ihanista eläkepäivistä ja osalla on hyvinkin paljon vaikeampaa. Mutta ikääntyminen tuo myöskin mukanaan sairauksia, jotka ovat lisääntyneet. Dementia, Alzheimerin tauti ja tämän kaltaiset asiat. Ja samalla nousee esiin keskustelu omaishoidosta. Kyllä. Mikä kanta teillä on tähän? No, me tietysti pidämme hyvänä, että omaiset ovat hoidossa mukana ja haluamme heitä siihen kannustaa. Samalla kuitenkin nostan esille sen seikan, että omaisten jaksamista täytyy tukea. Heille antaa sitä apua, mitä he tarvitsevat, koska sellainen ajatus, että omaiset aivan kuin ilman muiden apua ja tukea tätä työtään tekisivät, niin emme me sen varaa voi rakentaa. Silloin omaiset joutuvat liian koville ja se näkyy sitten taas näiden vanhustenkin elämäntilanteessa.
Pirkko Karjalainen, vietettekö te tätä viikkoa negaation, eli vaatimusten ja vähän sellaisen kautta, että asiat on huonosti, tai sitten sen kautta, että meillä on mahdollisuus? Nimenomaan haluamme nostaa esille sen, että meillä on mahdollisuus. Meillä on paljon hyvää osaamista. Meillä on ihmisillä, uskon niin, myös halua tehdä asioita hyvin. Ja toivon mukaan tämä Vanhustenviikko kannustaa sitten nostamaan tämän osaamisen esille. Ei niin, että epäkohtiin ei puututtaisi, mutta sillä tavalla, että haluamme tehdä paremmin ja nostaa tämän hyvän esille. Siinä meillä kaikilla on yhteistä kamppailtavaa. Hyvän vanhuuden puolesta tässä me molemmat olemme myös näitä ikääntyneitä. Joo, näin sinne suuntaan menossa. Pirkko Karjalainen, kiitoksia oikein paljon käynnistä. Ja kohta 8 uutisia ja sen jälkeen sukelletaan Helsingin historiaan. Kiitos.